En mä edes ollu vitu. No niin, tänne. Kato tänne. No niin, Mikko. Tänne se. No niin, asiaa. Ja vittu, aika on hyvä tommonen vittu. Ei se toimi enää. Ei se toimi enää. Oota, et sä osaa säädellä. Ja se meni no ei se nyt toimi enää. Ei meillä on samanlainen, mutta eri värinä. Sä rikoit se. Miksei No toimi? niin, tunge sinne se. Vitun piikkisika. Ei Kuvaakse? Ei mutta älä pistä kantaa. No vittu siitähän se just leviää. Ai niin. Kai sitä näkee läpi. Otan nyt, ei kun vittu kun tää täytyy nyt säätää kun toi vitun. Kun se palaa koko Nyt se vetää vittu. Vittu ne hammasti kun Me syödään. En mäkään. Olit eniten. En mäkään ollut mukana tässä hommassa. Mä oon vaan kuvaaja. Sä oot vaan vähän paparazzi. Oi saatana! Tuo on ihan normaali. Joo vittu ihan normaali, tulee sinisiä salameita. Ihan normaali. Samalla lailla sulla on siirreinen mikro, niin kuin